Elämää suuremmalla vaihteella sarja jatkuu. Nyt katsaus Keski-Suomen sorasirkuksen historiaan. Jyväskylän suurajojen syntysanat lausuttiin vuonna 1951. Perustavassa kokouksessa oli paikalla Pentti Barkin johdolla kymmenkunta Monte Carlo -rallin kävijä. Silloin alettiin jo keskustella siitä, että kun saatais tänne Keski-Suomeen tai yleensä Suomeen tämän tapainen jonkunlainen maantiekilpailu pitempi, jossa on tarkoitus ajaa pitkiä matkoja ja jossa olisi erikoiskokeita mukana. Ja sitten Hangonajojen jälkeen, se oli elokuun jälkeen, palkintajakon tilaisuudessa todettiin, että kyllä se nyt on saatava aikaan. Ja niin me päätettiin sitten, että sovittiin siitä, että meitä oli, minä muistan, että 7, joku sanoi enemmänkin, Monte Carlon ajajaa, jotka istuttiin samassa palkintajakotilaisuudessa, samassa pöydässä. Barkin Pentti oli siinä myöskin mukana, ja Pentin ansiota se on, että ei häntä turhaan sanota Jyväskylän suurajojen isäksi. Hänen ansiotaan se, että saatiin se, haluttiin nimenomaan saada se Keski-Suomen ja Jyväskylään. Vuosien saatossa kilpailun luonne muuttui maantieajosta pikataivon ralliksi, ja erikoiskokeiden määrä kasvoi parhaimmillaan reilusti yli 50. Vuonna 1959 ralli sai Euroopan mestaruusarvon, joka säilyykin aina vuoteen 1973 saakka, jolloin Jyväskylän suurajoista tuli MM-tason osakilpailu. Vain kerran, eli vuonna 1995, jaossa ei ole ollut MM-pisteitä maailman huipuille, silloin ajettiin kaksivetoisten MM-pinnoista. Vuosi 1996 oli viimeinen nimellä Jyväskylän suurajo. Siitä lähtien kisa on kantanut nykyistä nimeään Neste Ralli. Vuosien varrella on Keski-Suomen ja Hämeen sorateillä nähty toinen toistaan huikeampia taisteluja. Mutta voittajina juhlivat pääsääntöisesti suomalaiset. Ensimmäisenä poikkeuksena Stig Blomqvistin ykköstila vuonna 1971. Seuraava ruotsalaisvoiton saalisti Mikael Eriksson vuonna 1989. Carlos Sainzista tuli ensimmäinen ei-skandinaavivoittaja, ja Didier Auriol oli 2 vuotta myöhemmin nopein. Suomalaisista Hannu Mikkola on kiistatta Jyväskylän kuningas 7 voittoa 3 eri vuosikymmenellä. Oli hyvin tärkeä niin kuin mun uralla ensiksi, että mä pääsin sitten tekemään sopimuksia seuraavaksi vuodeksi. Ja myöskin niin siinä niin täyttyy muutama asia, jota mä olin niin ajatellut, että jos joskus tapahtui, niin olisi piru hienoa, että niin olisi niin siinä nimilistassa mukana. Ja ne niin sattui siinä, että kyllä se niin jää muistoon hienoimpana voittona. Markku Aleen viihtyy myös aina Keski-Suomessa. 5 voittoa ja sen lisäksi tukku tiukkoja taisteluja. Me mentiin todella hurjaa vauhtia. Se oli siihen aikaan kyllä vähän enemmän kuin limittiä, ja sitten mä poistuin Savonlinnan tauon jälkeen huolella tuota. Ja mutta varmasti se tilanne oli semmoinen silloin, että se ei olisi päättynyt, se kisa ratkennut muuta kuin jommankumman ulos ajo. Kyllä niin kovalle otettiin. Mutta eipä tästä listasta voida unohtaa Timo Mäkisen suorituksia. Kumpikohan muistetaan paremmin? 4 voittoa vai Ouninpohja konepelti auto? Molemmat kuitenkin ralliautoilun historiasta. Nykyinen kilpailujohtaja Simo Lampinen seisoi korkeimmalla korokkeella 3. Ja nykypäivän Jyväskylän kuningas voittojen määrässä on Tommi Mäki. Mutta listaa voisi jatkaa pitkään. Aaltonen, Toivonen, Hämäläinen, Vatanen, Salonen, Kankkunen, Grönholm. Kaikki tämän legendaarisen kisan voittajia.